tässä kartassa näkyykin nyt oikein hyvin. Tampere on tuossa. Se on tuossa kartan eteläreunassa ja siitä nyt lähteekin sitten Näsijärvi. Se on Näsijärvi on tuolla. Ja tästä alkaa vesireitti nyt Tampereelta pohjoiseen tätä Näsijärveä pitkin. Mitäs siinä on? Juu, siellä on ensimmäisenä. Se näkyykin tässä kartassa hyvin, se on Siilinkari. Se on tuolla keskellä Näsijärven Näsin selkää ja siitä eteenpäin sitten kun mennään pohjoiseen, niin siellä on Muroleen kanava. Se on varmasti kaunis paikka, se ei tänne saa kaivan näykään. Ja mitäs tässä kartassa sitten vielä siellä? Missä ihmeessä se Eno oikein on? Se merkistä, mutta ei löyty. Niin. Hei, tuolla! Tuolla se on kuule nyt nyt mennään kiireesti. Joo, siellä on ruovesi. Huhhuh, sentään. No osasitte te sieltä sentään. No osattiin, mutta mikä kumman salaperä... Salapoliisi. Ei kun salaperäisyys ja semmonen salakähmäisyys tämän takana oikein nyt on. Missä takana? Niin sanos muuta. En sano. No älä sitten sano. Ei kun minä olen pojat kutsunut teidät tänne palaveriin. Palaveriin? Mm. Eks pulloveriin? No ei kun kokoukseen, neuvotteluun, sellaiseen, siis palaveriin tänne satamaan. Joo. Ei kai vaan rupee satamaan. Niin, satamaan, niin. Hassuja. Ei kun minä ajattelin vähän näyttää teille maailmaa. Saatte nyt ollenkaan sitten mennä. Varmana maailman ympäri. Ihan varmana niin. Maailman ympäri. No ei nyt mitään maailman ympäri, mutta ajetaan vaikka tuo Siilinkari ympäri. Se on tuo kari, kun näkyy tuolla Näsijärvessä tuolla. Joo. Siinä kyllä kastuu karvat. Oliskohan siellä noita luita? Hö. Ei ole luita eikä puita, se on Siilinkari. Joo. Miksei se on Siilinkari? Kun Siili on kala ja Siili elää veressä ja... Ja Siili on taas joku semmonen maanmönkiäinen. Ensinnäkään järvissä ei ole sillejä, veressä vaan on. Verillä ollessani minä muuten näinkin niitä sillejä. No, uimallaksi ne mennään vai? No ei kun laivalla. Minä olen katsellut kartasta jo valmiiksi vähän reittejäkin. Ai, että sulla on oikein laiva? Ja kartta ja kaikki. On varmana jännää, on maar. No se nyt on koe ajettavaks vaan ensin. Koe? Koje ajettavaksi. Eiks kone ajettavaksi? Ei kun koe ajettavaksi, että kokeillaan ensin, onko kunnon laiva. Kuka jos mä jään rantaan hälyttään apua? Palokunnan ja sammakkomiehet ja poliisit ja sanomalehtimiehet ja kaikki tällöt. Kuule Ransu. Tämän takia minä teidät tänne kutsuin. Tällä me sitten menemme. Ai tällä? Tällä. Tästä satamasta. Sieltä tuolla noin. Hieno laiva vai mitä? Kyllä se on aika hienon näköinen laiva. Mikä sen nimi on? Etpäs arvaakaan, sillä on aika hassu nimi. Sen nimi on Puski. Se on hyvä nimi. Tästä kartasta nyt sitten näkyy tämä satama ja tuo järvi ja Siilinkari.
Niin, mutta hei, kuule Eno, jos tulee vaikka sumu, niin eikä näy sitten rantoja eikä mitään. Mm. Joo, no sitä varten on kompassi. Tällainen näin. Joo, sehän on melkein kuin taskukello. Näyttääkö se ajan kanssa? No, suunnan se näyttää vaikka kuinka kovassa sumussa. Se on tuo viisari, joka näyttää pohjoisen ja etelän ja sen mukaan osaa aina rantaan. No eikö sitten muita suuntia olekaan kuin pohjoinen ja toi äitelä? Äitelä. Ilman suuntia on pohjoinen ja etelä ja itä ja länsi, koillinen ja kaakko, lounas ja luode. Lounas olisi mukava. Makkara, keitto ja pihvi. Niin. Ja jos sumu tulee, niin mä otan ton lounaan ainaskin. Ja sitten sen kaakaon. No, eihän ilman suuntia voi syödä, eikä se mikään kaakao, vaan se on kaakko. Näytäis nyt sitä kompassia. Mä katson ainakin sen lounaan. Se on sillä lailla, että kompassia pitää osata käyttää, muuten voi eksyä. Jaha, toi pohjoinen se tuntuukin ja näkyykin olevan nyt tuolla tuolla. Jaha. Ai! Jiku, mikä se on? Voi hyvänen aika, nyt se Riku tosi järveen. No voi Riku, kuule, kuin nyt äkkiä sieltä rantaan. On se tärkeää, että osaa uida. Täältä tulla! Satamaan tulla! Onne satama! Vitittekö vähän vilkasta pojalle? Ei Eno, se ui koiraa. Koiraa se sieltä tulla porkuttaa nyt, niin. Juu, sammakkomies ui sammakkoa. Ja sika ui sikaa. Kai panditte merkille, kun minä poikaa roolasin. Oli meinaa vauhti päälle. Mä toi kompassinkin rantaan. Mutta luun perässä kyllä olisit uinut vielä kovempaa vauhtia. Putosit muuten niin kuin Eno veneestä. Henki on aina tärkeä. Elämänsä takia tekee vaikka mitä. Pitäisi olla aina varovaisempi. Niin. Kyllä sitä vaikka ui. Kyllä henki sen verran arvokas on. Toivottavasti nyt Enon paatti pysyy pinnalla, ettei kaikkien tarvitse uida sitten niin. Kaikki on asianmukaisessa kunnossa. Pelastusliivit ja kaikki on. Eiköhän sitten lähdetä. Minä hoitelen koneet ja pelit ja te pidätte varanne, ette putoa laivasta. Boy.